Ivi arvot saavutis, tervetuloa uudelle mun kanavan pariin. Mun nimi on DokiPlays, jos tuus täällä päin tilaa mun kanavaa. Täällä päin otetaan jälleen kerran Fortnite Battle Royale-peliä Squadimodissa, jossa on Lossi, Bright ja Finlandialle 81 messissä. Onko äijät kaikki hyvin? Ennen kuin sanotte mitään, niin käyttäkää mun itemshop-koodia ja Dokke taas tein itemshopissa. Se ei maksa teille mitään. Mitä äijät? Ihan hyvä, bro, mitä sulle? Kaikki hyvin, bro. Voitaisko niinku se yksi niinku W ottaa tästä, bro? Antaa mun katsojille vähän teet sitä niinku nam-nam-caseä, nam-nam-things. Nyt jos ainakin täällä on chesti. Jos sä sitä saat nam-nam-aseet, niin se on hyvä. Oo, saadaanko muuten mitenkään 500 likee? Koska nyt mä oon Turkissa, mä haluan, että mulla on tietysti hyvä meininki. Mä oon nähdä, että mun videot tietysti menestyy, tykkäätte mun videoista, joten joka ikinen supportti lasketaan. Jatkaa mun kanava, jakakaa, oh my. Joi. Join that the chillista, onko mitään se? Take this. Ammol AR. Laitin drumkin tähän. Take my AR. Tänne tuli yks squadi, musta tuntuu on tullu oloa vielä. Se on vähän pulas kyllä. Tuolla on lila venni. Älä tuu. Joo. Onko kuka tässä on? Mökkä vai? Eiku, atakaa. Finlandialle. Finlandialla on häässä. Kuka on nyt pulassa? Atakaa. Meitsi, täällä on drumkin jos joku. Meitsi. Kuka muu mukaan? Okei, teitsin luokse tulee. Okei. Mä käsin sitä, kun paljon sillä shieldin. Mä en oo siellä. Tästä täällä mulla on käyjä. Tää on se. Mis ne on? Tarvitseks ne esiin? Tarvitsen. Mä haluun nopea luuttaa tän mestän. Täällä on chestä. No sä et nyt luuttaa mitään. Mä tuun ihan kohti. Ai sä et luuttaa mitään. Muro anna mun safka, mulle pumppu teeks. No ei täällä ei oo enää pumppua tää peli. Vallis täällä ei oo kyllä pumppua. Mä paittan täällä kahtaajia vastaan tietysti. Miks sä teet sanoo bro, mä tuun sinne. 60 matsku enää. Minkä auttaa jät? Ei vittu. Mä oon mulla sakoja. Mitä nyt? Ai vitsi. Bro, mulla on tulos. Mulla on sellainen surppi, kaikki löytyy. Siis mitä te teette äijät? Bro, ota easy, me tullaan. Ei mitään tää tuohon revive cam, mulla on sulle täydet heltit, bro. No vittu jos se kuolet. Sori, mä olin vähän tässä lootti monsteri tälleen, mä menin kattoo vasta papin case, ei mitään hätää. Missä on? Täällä sisällä. Tässä alhaalla. Aaaa, olisit heti sanonut. Täällä on kaksi. Tuolta näin. Turhaan mä edes menen tonne. Haloo, saatteks sen? Mä en oo siis tulossa sinne, mä toivon, että saatte kahdestaan sen äijä. Tösen, tösen. Right menee kohta, no tietysti menee. Mä en pikaksi heitä joku oli. Jesus in chat baby, nice. Sirius, mä olin joku gang, oli klaani. Ota vaikka. Mä oon trappu. Täs. Täällä on lootti. Täällä on peli, se on tehty AR-shotku, niin Mulla on normaali luoti. Onks sul AR luoti? Joo. Mulla on epänormaali luoti, jos haluat niitä. Mä voin antaa sulle pari epänormaali luoti. Joo. Se kelpaisi. Tumaan asua. Mitä nää? No näyttää. Siis kun mun luutteja ei ois ollut pakko ottaa. Tossa on siis vendingi, menkää hakee sit pumppu. Sininen taktikalis se, joka otti sen. Kuten? Bakke. Mitä? Ei, mä en ota haulikkoa enää, mä otan tän. Tällätkö me mä menen, ei, mä jengi vihaa uutta pumppua, mäkin vihaa. Ei mä en ota sit tekee. Mulla on yks harmaa pistoli, mä menen harmaa pistoli tämpäin. Siis siellä on ARA, MARA, bro, kaikkialla, täynnä. Mä en halua. Okei. Okay. Me halutaan voittoa, bro. We want the kills. Mä tapan ensin jonkun, niin sit voi otan se. Deal. Pistolilla. Täällä on Slurp Juice ja Simo Häyhä. Bright toi. Parat, mä annan sulle fullot ihan just. Okei, tässä. Take this. Oho, ei päästä pois, okei. Nyt tää bammelu riittää. Mennään riftille kattoo, was papin loot leikki eka. Kerää ottaa röntgen kuva siitä. Jos se näyttää hyvältä, niin... Mitä kuten? Heavy. 25, saat tästä puolet. Of course, my G, of course, on vaan luoteja. Normaalia luoteja. Mm.
Miten sä niinku teet? No miksi sä tuhlat sun mansikko? Makaatko sä kivi? Haluat sitä itse mitä jotain? Hyppää tosta alas jos sä haluat. Mulla on kaikki hyvin on. Kuka nappas ton noin nopee? Wow. Wow, wow, jengi nappaa chillis, tulkaa. Rakentakaa. Missä on? Missä on se? Ah, tässä. Miss? Taksi. Missä on? Ei oo. Ah, oh my god. Vakke, sä oot tosi hauska. Ei oo. Ai, mitä sä teet? Oh my god. Ai, skippa tää. Oh my god. Oh my god, Vakke. Tää ei ollu ison headshotin live. Otsa on suora yks läväri. Oli hauska vaikka. Hyvä, että sä oot vähän tiedät sä energiaa väkkiä. No kato missä me ollaan. Joo, no miten mä pysken. No meillä pääsee kato aika hyvin eteenpäin. Okei, kai tiedän. No näin, onneksi pääsee, muuten mä oisin oikeesti niinku disconnectoin chillisti logout case. Logout case. Eikä päästä päälle, mitä? No mennäks sä tuon tiltti vasta? Ah, tääl. Siinä. Sä osu muhun vielä. Tääl. Jep. Mä pelppä tohon äijäkin tossa pingas. Aritti päädi. Jumppa niin pappa. Missä tiimmeilistä? Ai no tossa, tuotti pulla. Chatti, laita please alas kommentti, jos toi sun mielestä osu. Varo. Se tää on se kuolee ihan yksi. I'm coming. On my way, aka. Yks on knocked down. What's up, baby? Oh, mehusit nopee. Mehusit. Mihin sä meni? Laita se tommonen nopee. Joo, laitetaan bounceaa. Ei. Tos suoraan ei saa. Sä jätä itselle tai jotain siel. Oh my god, bro. Käy vaan alueella. Siis mitä tää ei tekee? What was your purpose? Okei, tää lähetä äijä. Tulkaa alueelle. Mulla on yks mini jollekin. Mulla on kousi. Älä viitsi. Joo, kousi kelpaa erittäin hyvin tässä vaiheessa. Äijä, mä niinku annan yhden äijälle just. Mä alan sikitisti oppii käyttää, että onks teillä antaa mulle muuten shotgun ammoa? On. Nice, sun anna alueelle. Mä annan alue. Herranen aika mikä alue. Onks siellä kämpi? On, tota... Mennä katto kämpi tohon. Ai niin, menen siihen vaan. Onks ne shellit? My G. Emme tarvi. Okei. Okay. Jengi tulee vähän jäädä täältä, mutta ei saittaa. Täällä oli mini jollekin. Lossa. Mulla on jotenkin kaksi yövänä, mä en näe heltti päälle. Mä annan sun täällä. Pitääks tuplas tää? Mä ei vielä tuplas. Ei tarvi tuplaa. Bakku tuu, myös tuu. Bakku tuu, okei. Okay. Ottakaa hetki. Okei, okay, täällä on minä. Paras. Sitä tarvii hiilee. Onks täällä launchpad? Mä en tiedä, onks järkevää ottaa toi. Niinku... Mä en tiedä, onks järkevää ottaa niinku SMG, kun on tää uusi pumppu. On the lolo. Joo, se on vähän... Uusi pumppu on ihan ok. Lähetään liikkuu erittäin. Onks se mitään länspäätä jotain? Ei. Tässä on tän drone, johon mä tätä. Mulla on glider. Ona. Joo, mennä tänne. Shit, tuolla oli tota... Vendings oli launchpad ja pumppu muuten pumppu. Ja se otti minun. Of course otat pumppu. Eks Makke sanonut, että Makke sanonut, et se ei perä enää pumpulta jotain, plus mä väärin tai jotain, okei. Okay. Ei, mä sanon, mä tapan okay. Jonkun, mut sit mä tapankin. Okei, okay, hyvä, me jäi. My G. It's your G, it's not my G, brother. What are you talking about, my friend? Tässä äi. Skippa äi. Joo, mennään alas. Oho. Miksi mä tos olen yks täällä? Täällä just revatti yks. Mennään alueelle.
Dipscase. Suomeksi sanottuna dips. Dökkääks mä lentokoneen tosta? Mennään. Ei, se on näin, se on näin. Se on äijä kivas, jep. Aatakaa, mitä sä teet? Okei, termino. I'm not going back, I'm not going back. Sä teit mä isoin virheen, bro. Säkin teet. Jäit sinne. Mitä blue, bro? Aatakaa siinä äijä. No ammukaa. Headshot, no ammin yhden helun ainakin. Voidaan mennä alueelle, Altika nyt teki ison virheen. Osa erittää. Oho, mitä? Hei, Pitcher Bright! Siis jätettekö te mut tänne? Jätettiin kyllä. Kyllä. Ai sitä sun pumppu, sori. Ai ei vielä sanoa jätettekö, mun puro jätettiin. Mä menen pallolle, menkää te jollekin. Mä sanon sulle, että älä mene sinne, bro. Alue tulee kuin viimeistä päivää, G. My G, my G. Ei mitään, mä huutaan sulle voittu tästä. Tulkaa lentoon, joo. Ei pakka, mulla on vielä kousi. Kyllä kun Bright just laittoi sen seinän, mä ammuin bovilla itten. Ahaa, sorry. Mulla on vielä sulla itäkään niin jäi. Täällä on äijä heti. Mennään vaan alueet tänne tää tosi nuot ja taas. Skippaan näin saa äskeks. Okei, saatte nää. Mennäänkin mut. Siit näki bro. Bright skippaa. Bakke pääsi tähän mulle. Mä tuun takaa. Onks siellä matsku antaa mulle? Ei, ei mä vien niitä huoli, mä kuolen. Mut ei se mä oon. Sata. Muutama äijä. Muutama äijä. Joo, tää Bright täällä vielä sun äijä tälleen. Uff. Ottakaa, näitkö? Hei chat, mä tapin yhden. Näit sä ottakaa. Tässä menee takana äijä. No. Eikö se kuoli? Tulkaa revammaa. Tulkaa tänne kaikki. Joo, mennä. Brai, täällä ota nyt lootte. Pakis chilla, meidän jengi ottaa sieltä hengistä. Älä ota nyt lootte. Mä tuun jeesaa. Tuu revaa mua. Tuolla on kaksi äijää. Yksi on lokissa. Mä mitä mätsiä, se pusken on voi tehdä mitään. Mäkin tarvitsen mut mätsiä, sori. Tuo on siihen, mitä? Jumalavi, mulla on 20 materiaalia. Jumalavi, bro. Mä ei mulla koulutia minne. Hei, mä splittan tähän matsku teille. Oho. Tässä matsku. Tässä dokeli siisi. Ei oo, ei oo. Mulla on jamut kummasta. Ota mulla, ota mulla osa. Mä otan meiltä tämmöistä. Otan nyt. Ottakaa nyt jotain muroa. Ne tulee. Ne jättää meille bovin. Mä lähden baussaa täältä. Tulkaa peruttakaa täältä. Perutuskeissi, bro. That's what I mean. Mulla tekis mennä sanoa jotain, mutta sä kuvat videon. Joo, älä sano. Sano videon jälkeen, bro. Tässä on tuossa chilling killing video vielä. 17 ei edellä. Näyttää kaikki hyvältä. Ooooooo. Mulla se kousi. Leija. Okei, tää on mun... Check me out, baby, one time. Rikkeä kakkataan metalli. Mä en jaksa tätä oikeesti. Tulkaa revaa. Shit. Mets revaa. Moro, me alttu aloille. Me hoitetaan kahdestaan kyllä. Mä... Sä hoidat kahdestaan vai? Mä haluaisin niin nähdä. Me saadaan ylös. Moro, ne pätäs. Mulla on mini. Joo. Ottaa päästä alueella päin. No otti alueen. Mitä ihme, että on gated course tässäkin. Me ei saa alue, nopeammin kuin alue anyway, niin. Mulla ei enää snipuammoakaan, oh my god. Brian, droppaa mulle snipuammo. Joo, mulla on 114. Okei. Joo. Ei korras. Joo, tuolki on äijä. Mä nokkasin. Atakaa, mä katon mun peli. Aatakaan katon mun peli. Aihän on niinku, aihän on FaceTime. Tuol kauankin menee äijii. Varo, et sä tätä headshot taas. Moro, miks meillä on vieläkään alueella tää häiritsee mua niin... Aatakaa mä kuulen kaiken takas. Aatakaa mä kuulen kaiken takas, ota pois toi. Kuulet sen? En kuule. Voisi tehdä se kousi. Hyvä. Voi vitsi, et sä näet se kattois sua. Mä yritin rakentaa taas. Ei mulla alue, en mä itse. Ai. Skidin myöltä. Okei, mikä toisen tähtäis. Onks sun mine? Ei midi bro. Erittäin tiukka peli katsojani, erittäin tiukka peli. Tässä vaiheessa jos te vielä like, niin pistä ihmeessä, mitä sä haluut? Materiaali 15 ja 17. No, ota tos bro. Mulla on 75 puuta.
Olis kyllä backe paljon. Mitä? Olis sillä paljon. Mitä onko? Varo. Nyt on ehkä vähän noita taikoja. Yks on okei. Sitten metsiä sit. Me ottaa sen ajan luut, että se kuolee. Menkää hakee mun luut. Mä oon kotsi mun luut tossa. Mitä hei mun metsi? Saat sä matsi? Mä sulla. Joo. Ota kuten taas. Sieltä se ota kaikki mun metalli. Mis? Lähetään bouncea, sillä on bovisia auttaa meitä molemmat. Tuva, haetaan tää droppi nopee. Mulla on... 14, onks tää joku areena oikeesti? Äijä mä en tiiä, mikä tää oikein on, se on tässä ylhäällä. Se on rakseet. Mä otan droppin tossa. Ota vaan nopee. Aloitko, niin se riftiä mine. Kous ja heavy slip, oh my god. Ota ne shadow just niin. Mä lähden baussaa. Mä heirytin sen. Naisuu! Ah. Mä olisin se kousi nyt vielä. Me tarvitaan vaan minä. Sulla on kousi vielä. Jep. Moro, mennään tänne taakse. Tänne tyyli piiloo tänne nekin. Joo. Tää on myöhempi, mutta tää on tämän mä tiedän. Erittäin kova. Moro, jos me tää voitetaan, ainakin tästä on tullut sika hyvä peli. Kuka on? Ei bobi tätä, en mä jaksa. Kuka on? Bakke, mykistä sun mikki. Thank you. Tähän maybe? Rohkeasti? Ne vaan alueella, katsotaanko tuolla. Tää näyttää erittäin bangeriltä. Mulla on 400 matku yhteensä. Ei tällä. Haluut sä splittaan tän yhden sulle? Joo vai. Okei, jos mä tää Brightinkaan vedetään. Se oli antakaa niin tyhmä move ensinnäkin. Miksi sä meet yksin sinne? Se oli tälleen... Et mulla se teki virheen, kun sä ampumaan. Sä teit myös virheen, bro. Mut mä annoin silleen. No niin, ei mulla. Tossa äijä haluat seurata sniikkaa niitä Shadow Bombel. Joo. Ploptaa ihan ylös. Mä oon ihan... Ai vitsi. Mä tipuin. Ei, me too. Onko se yksin täältä? Oh. Jätti Shadow Bomb. Se lähti menee. Mä oon hais. Se on tos aha. Oli äijä glidea tänne. Joo. Hei, nyt olisiko tossu yhden siihen. Oh my god. Alue aika paljon. Superi. Hei. Slidein. Tuolla matkuu matkan varrella. Laitas mä lähden lentoon. Nokkas yhden tuolla. Naisuu. Tosi alhaalla jäi. Se oli se iso shell kans. Se on taas neljä. Se oli iso shell. Se on sun bulkipomi jopa. Tää kyllä kun jäi. Se on joku ihan bambi mulla. Täälkö on äijä? Täällä. Nokki! Avo. Ois hyvä. Kaukana tuolla. Tää. Niin se ei ole se on iso shield. Naisu. Mutta iso. Ota alo. Lähetä menee. Jää vaan alo. Mulla on matsku, onks matsku? Mulla on 3 iso. Mulla on 400 matsia. Pistä nopea isot. No. Ehkä tempo vaan. Ne tulee. Joo, 2/2 iso. Suojassa mua. Joo vaan. Ne voi tulla alhaalta. Se on tässä, joo, se on tässä, se oli meidän edes. Miten täällä on näin paljon jengiä, mä en ymmärrä. Ai, tipu alle. Älä viitti. Päästä ylös, päästä ylös. Joo, mä yritän pari äijä. Kaksi jää. Joo. Mulla on pädi, tuu. Mä haluatko mennä pädi? Ei, mä oho. Se on virheen. Sä oot niin lahki, täällä ei saa pää irti. Ei toinen voi ländetä. Ne ei osu onneksi. Kind of awkward, mä tulla paikkiin mä. Hyvä duuni. Mä yritän kattoo, et ne ei pääse tänne päin.
Nice bro, nice, erittäin kova. Ai 30. Tiputa. Ah, mä kerran connecta. Nää ihan bubble. Bumble. Itse, kun tää alue menee koko eteenpäin. Älä jaksa, mä jonnekin. Oh my god, miksi te sanonut broidit? Paino oli HP. Täällä oli 200 HP, okei. Joi chukin nopea. Mon tappoa teillä oli? 8, 4, 2, 6, 14, 18 tappoa. Mut ainakin nää, siis ihan kuin mun tos jossain areenapelissä. Mut kiitos äijille, tää oli tosi hyvä peli. Mun mielestä tosi viihdyttävä, aggressiivinen ja monipuolinen peli. Kiitos paljon sulle, että katsoit tämän videon. Nähdään ensi videon parissa. Tilaa mun kanava. Muista käyttää tätä koodia, se ei maksa sulle mitään. Se on peace and love. Yes sir.